Ota lautasliinasta yksi kerros tältä kulmasta ja taita melkein puoleen väliin. Ja sitten ota seuraava kerros ja taita pikkusen vähemmän. Ja taas seuraava kerros. Ja sekin taitetaan vähän vähemmän kuin tuo edellinen kerros. Ja sitten vielä viimeinen kerros taitetaan ihan vähän se. Ja käännä ylös alas tämä lautasliina. Käännä kulmat täältä reunoilta tuohon keskelle. Ja käännä ylös alasin taas tämä lautasliina. Ja nyt käännä sitten nämä kulmat ylös. Ja pujota aina seuraava kulma tuon edellisen alle.